Hyvää huomenta arvoisat katsojat ja mukavaa torstaita. Nyt tarkastamme, että äänet toimivat. Mä viiveellä tässä tää on, mutta huomenta vaan järjen ääni. Järjen ääni. Hyvin kuuluu taas. No niin, nythän tää on viime aikoina pelittänyt ihan mukavasti tähän. Joo, torstaissa ollaan ja huomenta DG:lle, melkein hyvää huomenta. Ja torstaissa ollaan ja 21.5.2026. Eli sillä mentäisiin nyt tänään. Ja mä tuossa käyn läpi Premier Fantasy-liigaa tuossa jossain kohti. Yksi kierros jäljellä ja Arsenal voitti mestaruuden. Onnittelut Arsenalille. Mä oon joskus kannattanut Arsenalia, mutta siitä on aika kauan. Mutta nythän Arsenali otti paikkaansa ja ihan hyvä näin. Kyllähän se hyvin pelasi tällä kaudella, ettei se sattumaa ollut. Ja sitten toi City vähän rupesi räpeltään, niin tuo viimeinen tasapeli vei mahdollisuuden. Mutta joo, vai hävisikö se peräti viimeksi? Mutta tuossa on vielä jännä paikka toi Tottenham, että putoako Tottenham porrasta alaspäin. Mites niin? Katsotaan hetki tuossa, miten ne pelit muuten on. Niin. Pitch Team tuolta ja West Hamilla on Leedsia vastaan, eli periaatteessa West Hamilla voisi olla paikka. Tosi Leeds on kyllä pelannut aika hyvin. Ja Spursilla vastaan Everton, se on paha ottelu. Everton ei ole mikään läpihuutojoukkue kuitenkaan. Eli saa nähdä, miten tuossa käy. Mutta käydään nyt samalla läpi tämä Premier Fantasy-liiga tässä alustavasti. Eli Niklas Loppinen on johdossa ja todennäköisesti voittaa, koska yli 100 pistettä on Kirkkonummen hurjia eroa. Ja Katja taistelee hopeesta pallosusien ja ehkä voidaan Tapiolan tähtiin myöskin miettiä. Mä en tiedä, mitkä joukkueet noilla on, että voi olla niin samanlaiset joukkueet, ettei tuommoista 100 pistettä kyllä oteta kiinni. Epäilen kyllä, että Niklas vie ja Katja ottaa hopeeta, mutta pronssissa on sitten alle 10 pisteen ero pallosulla ja Tapiolan tähdillä. Ja rautarunnari joukkue on siellä 14, mikä nyt on suhkot kelvollinen. Ei hyvä, mutta kelvollinen, kun huonosti meni tuossa alkukausi. Ja siinä olisi sitten alle 10 pistettä olisi FC oma vikaa kohti, että 13 tie voisi olla mahdollinen, mutta katsotaan nyt loppupäässä. Viimeisen paikan on melkein jo vallautta FC Potkupalloilijat ja hänen yläpuolella FC Santaholma ja Guuko, eli täällä on häntäpää. Huomenta Yrjö Mikael. Meillä on 10 pistettä eroa, niin voi olla, että viimeiset pelit ratkaisee, kumpi meistä on 8 pistettä vaan eroa. Ja 2 vaihtoa on mahdollista tehdä. Saa nähdä, menee tiukaksi. Hei muuten, nyt kun olette siinä avoimin mielin paikalla, niin muistakaa katsoa tänään sit iltapäivällä. Mulla tulee toi video, missä mä ajan tuosta Tuurin kyläkaupasta tonne Vaskivedelle, niin on aika mielenkiintoista keskustelua, vai pitääkö sanoa debattia, käydään tuon tekoälyn kanssa. Ja ei ole koskaan tekoäly ollut niin pihalla, mitä se oli tuolla reissulla, niin kuulette sitten, mutta melkein koko matka mä juttelin tekoälyn kanssa, niin kannattaa kuunnella, se on hauska. Mä itsekin nauratti, kun mä kuuntelin sen tekoälyn juttuja ja keskinäistä keskustelua. Huomenta vaan Kerppeni. Joo, se on vaatimaton aamupala ja sekin on syöty, kuten näet, niin pöytäkin on jo kannettu pois. Mutta onneksi entä on edulliset valot tässä makuuhuoneessa.
Yrjö, sä anna vastaan, en tee vaihtoja. Älä lähde tohon, Yrjö Mikael. Sä teet vaihtoja, jos tarvii tehdä. Mulla on Joe Petro on pois, mun on pakko se vaihtaa. En mä muuten kyllä jaksaisi. Älä lähde tolle linjalle. Taistelet loppuun asti. Kaadut saappaat jalassa. Katsotaan tuosta, missä se nyt on sitten. Katsotaanko me muuten samoja pelaajia? Joo, ei ole kyllä sillä tavalla samoja pelaajia, että ei sullakaan ole yhtään loukkaantunutta täällä, niin sun on helppo jatkaa samalla joukkueella. Mullahan siinä on siis loukkaantuneita. Petro, eikö oli sullakin yksi vaihtomies loukkaantunut? Ja City pelaa Bournemouthia vastaan, mutta ei uskalla kyllä Hollandia vaihtaa viime hetkellä, vai uskaltaako sen? Kerppeli kysyy, kuinka kiekkoharjoitukset on lähtenyt runnarille. On sitä tullut heiteltyä muutaman kerran. Ei nyt mitään hirveän aktiivista ole kyllä ollut. Et kyllä mä tällä viikolla ajattelin taas käydä vähän viskasemassa. Mutta ei nyt silleen kovin aktiivisesti. Tässä on ollut vähän kaikkea muuta. Ja tänään jos pääsis vähän kuntosalille jumpalle. Ja kyllä mä tällä viikolla käynyt kiekkoa heittämässä, mutta muuten on vähän jäänyt nyt heittelemättä. Se on vähän ajankäyttö. Ja sitten jos oli noita vesisateita sen verran, että nuo kentät oli niin märät. Tänäänkin muuten aika pilvistä tässä. Jos tuo kenttä on niin kuin märkä, niin en mä lähde sotkeen kiekkoa ja vaatteet sinne. Kyllä se vaatii aurinkoista keliä. Mutta aika huonoahan se on se heitto, että kun ei kovin häävisti mene. Että kyllä pari vuotta sitten meni paremmin nuo heitot, mutta katsotaan nyt. Pääasia, että tulee tehtyä, se kai se pääasia on. Että kyllähän kesä paljon pitäisi niin kuin olla alussa. Ennenkin oli kyllä ihan lämmin ilma, mutta vähän semmoinen hiostava ja sitten väliin tulee aina vettä ja mä en tiedä, katsotaan tuosta, mitä tänään näyttäisi sää. Periaatteessa voisi sitten tänäänkin vähän viskata. Vittu nämä evästeet kanssa on niin. Aina hyväksy evästeet. No tänään on melko pilvistä ja poutaa kuitenkin, ettei saada. Eli tänään periaatteessa on hyvä ilma, jos ne vaan on ne kentät kuivat. Ja huomenna taas sitten Tampereen sataa vettä. Joo, tämmöistä on. Ei kun ei ole huomenna, toi hyppäsi viikon yli. Sumuistaa huomenna, mutta aurinko paistaa. Tämä odosti välitään hyppää niin viikon yli. Huomenna sataa perjantaina. Ajoittais sadetta. Joo. Tänään on 19-18 pilvistä, tuommoinen ihan ok keli. Tässäköhän mun muuten saman tien, kun tuli puheeksi tehdä toi vaihto. Mä voisin tehdä. Mikä hintainen toi Joe Petro on? Katsotaan. 7,4 ja mulla on tuolla 2,4, niin 9,10 melkein saisi vaihdossa. Vaihtona. Katsotaan. Transfer. Petro pois ja kukas me pannaan tilalle? No, miksi ei se nyt hae siihen ketään?
Katsotaan vielä tuolta. Tämä välitemppuilee tämä vaihtokin. Tämä oli aikaisemmin tämä oli parempi. Tosta remove Joe Petro. Ja ketäs tilalle? Select replament. No. Ei saanut vaihtaa sitä. Mitä helvettiä? Tää taas temppuilee, ei se vaan päivity. Kerppenes, olet vieläkö Ruukeri heittää? Mä en osaa siihen sanoa. Kyllä mä en ole nyt käynyt muutaman vuoden kilpailussa, niin mä tiedän. Mutta jos me tuosta lähettäisiin nyt transfer, no niin, transfer ja sitten Joe Petro pois. Pitäisikö nyt valita tuosta select replament ja sitten mä laitan se tulee takaisin. Ei se tosta se ei mene. Voi vitsa. Voihan vitsa. Tuosta otan uudestaan remove. Okei, no niin. Ja sitten pitäisi uusi laittaa tilaan. Tulee tämä sama näkymä, Joe Petro. Select replament. Okei, katsotaan antaisiko se nyt. Ei tule mitään vaihtoehtoja. Emme pääse mistään laittamaan tätä. Outo juttu. Aikaisemmin meni tosta, mutta ei, tulee sama näkymä, vaan ei pysty tekemään vaihtoa. Select replament. Ei vaan tule vaihtoehtoja. Ei tässä nyt käydä niin Yrjö Mikael, että mäkään en pääse niin en vaihda, kun ei tule mitään vaihtoehtomahdollisuutta. Pitäisi mun puhelimella kokeilla, ainakaan, mutta mä en pääse puhelimella tähän, kun se tunnukset hävisi tosta. 3 vaihtoa voisi tehdä, mutta he ei saa yhtään täällä tehtyä. Oi saamari. Kokeillaan vielä kertaa. Eli tosta laitetaan Joe Petro, remove ja sitten tosta select replamentti. Ei tähän tule mitään, ei ilmesty tähän. Ja nyt olisi 2 ilmasta. Panna autopikille. Se Watkinsin laittaisi. Ei tää kyllä pidä yhtään vittu paikkaansa. En mä nyt tommosta halua. Ei saanut mitään muuta kuin Watkinsin tuo autopikille. Noi vitsi. No, katsotaan, tehdään sitä toisella tavalla. Tässähän tämä menee nyt, kun mä yritän saada niin vaihdettua, niin ei millään kyllä onnistu. Jos täältä nyt lähettäisiin no periaatteessa mä voin tuon nyt siihen Watkinsin laittaa. Ei kai se haittaa. Tehdään toi vaihto nyt. Remove. Ja autopikillä tulee Watkins tilalle ja 0 menee siitä. Vielä onko mun vielä vaihtoa jäljellä muuta? Vai menikö sinä nyt vaihdot sitten? Voi hettolainen. Tuo Dignenkin voisi vaihtaa. Digne, remove, autopikillä ottaa. No, otetaan toinen. Noin, tää ei anna mun itse valita, että pitää vetää autolla, niin menkö. Yrjö, mikä sä oot rehellisesti unohdin joskus tehdä vaihdot ja sillä teillä edelleen. Niin, mutta selityshän se on toikin tietysti.
Mutta on tässä itsellekin ollut huomiossa jäänyt muutaman kerran vaihdot tekemättä, mutta nythän ainakin et voi väittää, että ette tietäisi tätä. Mitähän tässä vielä voisi vaihdella? Tuo oli kyllä huono vaihto toikin autopik, mutta menkää nyt sille. Laitais toi Konate vielä pois tuolta. Remove ja panna autopikillä, ei tällä nyt enää niin hirveästi väliä. Manun pelaaja tuli tilalle. No niin, ilmaiset vaihdot on tehty ja kaikki on tehty, mitä tässä nyt voidaan tehdä. Me ollaan hävitty tää peli. No joo. Mutta joo, mitäs tässä muuta? Oliko tässä maailmalla tapahtunut mitään muuta kuin Iranin ja USAn sotatila jatkuu ja Tuossa muuten, kun mä ajelin autolla, niin kuuntelin semmoista juttua, että tuolla koulussa on väkivalta lisääntynyt. Jossain Lapualla niin on nuo oppilaat innostunut oikein paljonkin, että siellä on opettajille naarmuja ja kaiken näköisiä muita jälkiä. Että aika mielenkiintoista koulumaailmaa, että miten sekin on näin sekaisin. Mun mielipide on tämä, mutta tämä on tietysti minun vaatimaton mielipiteeni. Minkä takia koulussa on nyt näin paljon ongelmia? Kun ei saa lapsia enää kasvattaa, että lapsia kaikki pitää saada ja mistään se ei saa kieltää, tukkapöllyä ei saa antaa, niin ei se ihme kyllä, että lapset ei osaa mitään sääntöjä, kun ne tulee kouluun, niin se on vaikeaa sitten ja kaikki pamahtaa opettajien niskaan. Ja toisaalta eihän tuossa kärsi pelkästään opettajat, vaan siellä kärsii myöskin ne muut oppilaat, jotka haluaisivat olla kunnolla ja opiskella koulussa. Eli toi on aika iso murhe kyllä. Ja toi ei ole pelkkä Lapua, mutta Lapua on nyt vähän niin kuin miekan kärjessä, että johtuuko se siitä, että Lapualla on enemmän kiinnitetty huomiota tähän vai onko siellä sitten oikeasti vähän enemmän semmoista häiriöä. Nämäkin on vaikeita juttuja, kun tilastoista puhutaan, eli onko tilasto oikeanlainen vai johtuuko se siitä, että jossain paikassa tilastoidaan paremmin. Mutta onhan toiminut ihan perseelleen tuo koululaitos. Ja olihan se silloin, kun mä itsekin olin koulussa, että kyllähän siellä sitä kiusaamista kaiken näköistä oli, mutta jollain tavalla niin ei se aivan älyttömyyksiä ole mennyt sielläkään. Eli kyllä suurimmaksi osaksi oli aika rauhallisia koulut niin kuin verrattuna nykyiseen. Ja toihan on yksi hyvä toi kännykkäkielto tietysti koulussa. Se on mun mielestä kyllä erittäin hyvä. Mutta mun mielestäni tuossakin voi olla paljon tekemistä noilla energiajuomilla. Et onko sitäkään edes tutkittu, että kun siellä on näitä lisäaineita, miten ne vaikuttaa ihmisiin ja millaisia murheita niistä tulee. Ja sitten nukutaan huonosti ja niin edespäin. Tuossa on paljon tommosia. Ei ne lapset sen pahempia ole, mitä ne on ennenkään. Samanlaisiahan ne on. Ei ne se niinku oikeasti niinku mentaalipuolella sen pahempia ole tai mitään muutakaan. Et se on vaan tämä kokonaisuus, meidän ruokavaliot, nesteet, mitä juodaan ja niin edespäin. Ja nykyajan yhteiskunnan systeemit, nämä on kaikki, mitkä vaikuttaa tuonne pienempiin. Mutta miten se saisi nyt nopeasti korjattua, en osaa sanoa kyllä. Että eikä mun onneksi tarvikaan, mutta kyllä mä tiedostan, että tuommoinen ongelma on. Ja kuuntelin lähetystä ja sitten siellä opetetaan opettajille jotain turvajuttuja, mutta en mä nyt tiedä, onko sekään sitten ratkaisu. Kouluuko tullaan esikoulu pitemmäksi, 3 vuoden esikoulu ja sitten pääsee sitten ykköselle, niin olisiko se oikea ratkaisu? Ja siellä pitäisi osata sitten käyttäytyä myöskin, en tiedä. Mutta hei, uusi iloinen asia, mä en muista, onko mä kertonut tästä jo, niin Turussahan päätettiin rakentaa raitiovaunutie, eli
näillä näkymin Turkuun tulee vuonna 1933 ensimmäisen kerran raitiovaunu liikkuu vuoden 70 jälkeen, milloin se 70-luvun alussahan se loppui. Niin Turkuun tulee nyt se ratikka sitten. Ja mä katsoin jopa sitä keskustelua siellä valtuustossa ja kyllähän mielenkiintoisia kommentteja sielläkin oli. Ja sitten oli haastateltu jotain turkulaisia, niin kyllä se huomaa, jos vanhempia ihmisiä haastattelee, niin eihän ne tarvitse mitään. Siis kun Yle menee tekemään haastatteluja, niin se valitsee vanhoja ihmisiä, jos se haluaa niin kuin semmoisen vasta-asettelun, niin se haastattelee vanhoja ihmisiä, koska vanhat ihmiset on semmoisia, että ne ei tarvitse mitään, eli mitään infrastruktuuria tai tämmöistä. Eli omalla tavallaan Yle haastattelee tarkoitukselle henkilöt, jotka ne tietää, että vastustaa asiaa. Mutta näin se on aina mennyt kyllä. Eli vanhat ihmiset, ne ei halua, että millään tavalla kehitetään, ei tehdä uusia teitä, ei uusia taloja, ei mitään, kun ne on jo siinä ollut, missä ne on ollut. Näin se on. Mun mielestä on hienoa, mutta mäkin on kohta iässä, kohta mä sanon, että ei enää tarvitse ratikoita muualle rakennettu. Olemme tässä isojen asioiden edessä. Kärppä heti alaluokille pelisäännöt selville, eli kurikunto. Joo, kyllä se on totta. Joka kuritta kasvaa, se kunniatta kuolee. Ja näin se on vanha sanonta ja pitää paikkansa. Eli kun ne nykypäivän sanktiot, että jos miettii, että jos käytettäisiin semmoista äärimmäistä konstia, että kun on joku ongelma, niin oppilas erotetaan koulusta. Oppilas olisi tyytyväinen, se pääsisi koko päiväksi kotiin pelaamaan näitä tietokonepelejä. Sehän olisi tyytyväinen. Ei tarvitse päntätä matikkaa, että voi olla tietokoneella ja pelata näitä tietokonepelejä. Eli sekään ei ole kovin toimiva systeemi. Mutta kyllä tuossa niin tosi nuorena annetaan nämä kännykät muut käyttöön ja sitten ehkä hyvä rangaistus sen, että ottaa sen älylaitteen pois, mutta kyllähän nuoret osaa sen kiertää ja pennut senkin juttu. No joo. Mutta tässä on muuten mielenkiintoinen juttu nyt, kun mä tein tuon ajovideon, kun mun auto ja mun eteen. Nyt on muutaman kerran ihan lyhyen ajan sisällä, niin suoraan on ajettu eteen niin kuin kääntymistilanteessa ja kolmion takaa. Et todella niin kuin mielenkiintoista, että se on kevät vissiin päällä, niin mutta nyt on muutama kerran väistetty kolari jarruttamalla, että aika mielenkiintoista. Mun mielestä näitähän sattuu aina silloin tällöin, mutta lyhyen ajan sisällä on sattunut aika monta kertaa. Ja vähän ajan liikennerajoitusten mukaan ja muuten. Ja mä en tiedä, johtuuko siitä, jos mä ajan 40 alueen 40, niin henkilö, joka tulee silloin väistämisvelmoissa, katsoo, että mä tuun niin hitaasti, niin sitten se saa päähänsä pomppaa yhtäkkiä eteen. Toki näitä ajovirheitähän kaikille tulee, eihän siinä mitään, mutta jollain tavalla siinä mielessä on sattunut vähän liian usein ehkä mun kohdalle nyt. Mikäs täällä on? Ruotsin ilmiö rantautui Suomeen. Nyt Kelan hallitus torppasi uuden valtuuden. Mikähän se on? Tässä on taas sitä liipalaapatietoa niin paljon, että olisi mennyt asiaan, niin olisi jaksanut ehkä lukea. Eli Kelasta menee rahaa muualle, kun niiden kuuluisi mennä. Mikä vakuutusyhtiö varoittaa? Vaikutukset vastaavat jopa rattijuopumusta. Olisiko se, mikähän se on?
Liikenteessä on vaarallisen väsyneitä kuljettajia. Olisiko se Vesa Keskinenkin ollut vaan vähän väsynyt? Niin, pysähtyminen ja kahvi ei tee ihmeitä ja niin edespäin. No joo. Huomenta vaan, Eemeli. Ja Sveitsi, Suomi-matsia jo Eemeli odottaa. Eikö tänään tule joku Suomen peli? Se tuskin on Sveitsin peli. Eikö se ole mikäs peli Suomelle tänään on muuten? En tiedä kyllä. Kaikenlaista. Joo, tänään voisi katsoa jääkiekkoa, jos se tulisi tässä. Katsotaan tästä. Mä viitetään tietokoneen, tämä vähän hidastuu täällä. Tämä ei nyt pyöritä oikein hyvin. Latvia tänään. Tuleeko Aki tappio tänään? Tuon USA-voiton jälkeen niin on vähän vaikea Suomella ottaa voittopeliä. Mä oon sitä mieltä, että liian iso voitto USAsta. Eli Suomella on vaikea nyt kohdata Latvia. Mistä se nyt löytyisi? 6-2-1. Joo, USA oli tiukilla Saksan kanssa tasapeli. Joo, keskisellä Alamäki näkyy siellä kaupassa myöskin, että aika hyvin. Mutta mä kävin itse hakemaan kuitenkin sihijuomaa, pari geishia. Eli se on ihan ok. 17.20 tulee toi Suomen peli. Ja sitten seuraavana päivänäkin Suomi-Britannia. Akisa teille Leijonat voittaa, Granlund loistaa. Mutta onhan tuo paha peli siis tuon USA-voiton jälkeen. Suomi voitti liikaa tuon USA, niin ne ei lähde niin hereille. Sanotaanko, että lähtee vähän napit auki Latviaa, koska siinä on seuraava matsi Britanniaa vastaan. Eli kyllähän Suomen joukkuejohtokin miettii, että nyt seuraavana hoidetaan ja hoidetaan Britannia, niin edespäin. Se ajatusmaailma voi kärsiä siinä, että Eemelikin meinaa, että Latvia välipaloa. Tätä mä just Eemeli tarkoitin, kun etukäteen puhutaan välipaloista, niin se voi olla, että se meneekin sitten, käy vähän hampaaseen se välipala, että etukäteenhän ei matseja voiteta. Jos mä itse pelaisin jotain peliä, niin mä löysin tasapeliä Suomi-Latvia tässä kohtaa. Eli katsotaan sekin muuten, mikä Veikkaus kertoo. En sen takia, todennäköistä se on, että Suomi voittaa, mutta jos asenne ei ole kunnossa, niin sitten se on paha. Voi vittu näitä aseita, näitä aina hyväksy sitä ja tätä. Niin. Miten tämäkin on saanut pilattua niin tämä puhelimen käyttö netissä? Eli tässä on siis Eemeli 8 kerroin tasapelille. Eli mun mielestä toi aika kova, 8 kerroin. Timpuri veikkaa tasapeli. No joo, Suomen asenteesta on kiinni tämä, että miten Suomi asennoituu. USA-voiton jälkeen, jos lähdetään niin kuin Eemelikin meinasi, että välipala ja sitten Britannia siinä kanssa välipala, niin se on väärä asenne. Kyllä jokainen peli pitää asennoitua voitto mielessä ja
Sitten kun tulee semmoinen tietysti, kun USA oli helpohko vastus, niin sitten tulee mieleen se, että kun USA on näin helppo, niin muut on vielä helpompia. Ei se mene niin. Suomellahan oli siinä alle jo 2 ehkä hankaliikin otteluita, nämä ennakkoon helpot matsit. Suomihan on vähän semmoinen joukkue kuitenkin, että ennakkoon helpot matsit yleensä ei ole helppoja matseja. Ja Latvia ei ole mikään läpihuutojuttu kuitenkaan. Onhan Suomi joskus kämmännyt huonompia maitakin vastaan. Katsotaan muuten. Latvialla on täällä voitto alla. Ketäs vastaan se on pelannut? Timpurissa USA hävisi Saksalle eilen. Ei hävinnyt, USA voitti jatkoajan jälkeen. Latvia on voittanut Saksan 2-0, hei. Ja USA pelasi Saksan kanssa tasa ja voitti jatkoajalla. Eli ei toi ihan läpihuutojoukkue toi Latvia ole. Sveitsille ne hävisi vaan 4-2. Mitä se meni tähän? Sanoit, että ei, taisi se lähtee hetkeksi. Niin tosiaan niin Latvia, Sveitsille hävisi vain 4-2 ja Saksan voitti 0-2. Ei tiukka peli se tulee olemaan, ei se ole mikään välipala, mä sanoisin näin. Mutta joo, jos itse pelasin, mä pelasin tasapeli. Timpuri on samaa mieltä, että tasapelin kannalla olisi tuossa. Koska todennäköistä, että jos Suomella on asennekunnossa, se voittaa, mutta jos se ei olekaan asennekunnossa, se on... Skodalta kova päätös, irtisanoi suuren jälleenmyyjän Suomessa. Helkama auto. Joo. Joo, kyllä nämä Iltalehden ja Ilta-Sanomien uutiset on pelkkää negatiivisuutta. Täälläkin on, että Stella selätti rapula päänsärry yhdellä juomalla, lääkäri ei tyrmää konstia. Eli nämä on näitä, mistä ne saa jonkun lääkäri aina kommentoimaan näitä. Aina löytyy, mutta kunhan tarvit aikaa lääkärin, et pääse millään, mutta joka Iltalehden höpölöpö juttuihin ehtii kommentoida. Mutta tämmöistä on. Tässä vähän vielä niin he ei ole kunnolla herännyt tähän päivään. Tänään on pikkuprojekteja ja
Täällä olisi tänään joku tullut uusi raitiovaunu taas, että mun täytyy se varmaan käydä kuvaamassa, niin se on erikoinen jollain tavalla. Kuulin vaan näin, että meni erikoinen raitiovaunu, niin mä käyn katsoa, jos mä saisin kuvattua sen. Siinä olisi tälle päivälle jo tarpeeksi miettimistä. En ole pitkä aikaa muuten ratikoita kuvannutkaan, enkä junia, niin nyt voisi käydä kuvaan ton jonkun erikoisen näköinen raitiovaunu. Katsotaan, löytyisikö tuosta, joku täältä mä tuosta, katsotaan löytyykö tekoäly. Eli se on tämä ankkaratikka ilmeisesti. Ankkaratikka, koska mulla on tuo morottavat metsäneläimet ollut. Maua Hahdon ankkaratikka. Onko kuvaa? Ankkaratikka. Yleensä näitä on muitakin kuvaa, joku voinut ehtiä ennen, niin tuolla on kuva. Joo, on sieltä tullut jo video. Taideratikka. Eli se on tommosia niin kuin kylpyameankkoja täynnä tuo ratikka. En mä nyt tiedä, onko toi oikein hyvän näköinen. Ratikan sisällä on vielä räpylän jälkiä. No en mä tiedä, lähdekö mä nyt ratikan sisälle. Se maksaa heti, jos sinne menee. Niin. Joo. Muistakaa muuten yläpeukkuja painaa, vaikka tänään on tämmöinen lyhyempi, vähän tyhjäpäiväinen lähetys. Mutta mä laitoin tässä sen takia oikeastaan tämän lähetyksen, että mä voin mainostaa tuota iltapäivän video, missä mä tekoälyn kanssa ajan tuosta tuurista tonne Visuvedelle. Ja tekoäly oli kyllä ihan pihalla, mutta kivoja keskusteluita sen kanssa. Et melkein koko matkan mä juttelin ton tekoälyn kanssa. Ja tuossa kun katsoin sitä pätkää, sitä videoa, että mitä se oikein sekoili se tekoäly, niin kyllä minua ainakin nauratti välissä tekoälyn jutut, että kyllä se on tieteismaailmaa. Eli sinänsä ihan hauska video kyllä. Ja jäsenethän näkevät sen myöskin jo nyt. Huomenta vaan Pekka Vesala ja +12 olisi Kotkassa. Tässä taitaa olla sama tässä Tampereella tänään. Olisiko se? Periaatteessa olisi hyvä päivä kuvata ratikkaa. Mutta uskaltaako Pekka sortsit vetästä jo jalkaa, että lyhyet kalsarit jo pääsiäisenä tuli vedettyä, niin uskaltaako tänään sortsit jalas lähtee vai? Annetaanko himon yltyä siltä osin vielä? Voisi olla, että siellä on vähän viileä kyllä, jos 12. Jos vähän tuulee, en tiedä. Joo, kyllähän siis mä oon kuvannut aika paljon näitä ratikoita ja aika paljon eri värityksiä. Ihan kaikkia mulla ei ole, mutta en mä tiedä tarviiko niitä olla. Huomenta vaan palikat. Ei mulla tarvitse välttämättä ollakaan niitä kaikkia. Pekka Vesat ei vielä, okei. Joo, ei ehkä vielä, on siellä vähän viileitä.
Malttia, joo, niin on. Joo, malttia. Toi. Se voi olla, että mä otan tänään jonkun ajeluvideon. Mä oon niitä ottanut nyt aktiivisesti. Ja muistakaa, että tänään 3 aikaan tulee toi ajeluvideo, kun mä ajan tuosta Tuurin kyläkaupalta tonne Vaskivedelle ja tekoäly on aivan sekaisin lähtiessä ja muuta. Mä en tiedä, mistä se johtuu, että se oli noin sekaisin. Se ei vaan niin kuin millään niin kuin sitä paikkaa ottanut, missä mä oon. Ja se voi olla, että mähän ajelin tuolla Kalajoellakin ja sielläkin se oli aivan sekaisin se navigaattori. Se ohjasi mua vähän niin kuin omituisesti siellä. Mutta kaikkihan ei näy videolla, koska oli semmoisiakin juttuja, että mulla oli toi navigaattori päällä ja ei ollut video, niin se kyllä oli aivan sekaisin. Ja tänään aamulla mä kysyin siitä muutama asia, niin se niissäkin antoi ihan vääriä vastauksia. Mä sanoin sitten, että tämähän ei pidä paikkaansa, niin se sanoi mulle, että olet oikeassa. Annoin väärän vastauksen. Mä sanoin, että sä oot tänään jo useamman antanut. Se sanoi, että olet oikeassa. Olen tänään ollut kyllä epävarma vastauksissa. Eli jollain tavalla välillä toi navigaattori, niin se on ihan pihalla kyllä. En tiedä, mistä johtuu. Mutta se kehittyy koko ajan. Eli kyllähän tai se navigaattori, vaan toi tekoäly, mikä on navigaattorissa, niin kyllähän se reitit näyttää suurin piirtein, mistä tietä pitää mennä, mutta tuossakin kun mä ajoin, niin se näytti samassa risteyksessä 2 eri suuntaan monta kertaa, eli se oli kyllä outoa. Yleensä se näyttää, niin kuin jos ajaa ja meet vaikka, vaikka olet menossa oikealle, niin se näyttää niin kuin himmeämpänä sen vasemmalla mennä, mutta nyt oli semmoinen kohta, että se näytti molempiin suuntiin tumman sinisenä, että oli siinä nyt jotain, olisiko se päivitystä vajaa. Erittäin hyvin sanottu, sanoiko, että ei toistu. Kuuntelepa tuossa videolta, kolmelta tulee, niin kuulet käytännössä, mitä se sanoo. Ja miten se lupaa parantaa tapansa ja ei kestä kauan, kun samat kujet on. Huomenta vaan Kai Mikael ja mukavaa torstai-aamua. Timpuset Google Maps on hyvin toiminut. Niin, kyllähän ne toimii siis sinänsä, mutta kun sä teet ajeluvideon, se on vähän eri juttu. Eli kun tekoälyn kanssa keskustelet siinä samalla, niin se on se uusi juttu. Google Mapsia on käytetty jo vuodet. Tuokin taisi olla jossain vaiheessa, oli tuo kuvausauto, oli tieposkessa, että ne päivittää niitä teitä. Mutta kyllä tuolla Google Mapsistakin jokunen osoite puuttuu, eli ja niin edespäin. Siis toihan käyttää toi navigaattori Google Mapsia ja sitten se tekoäly käyttää Googlea, että siinä mielessä. Mutta se väli vaan sekoittaa niin kuin paikkakunnat ja mä en tiedä johtuuko se tästä suomen kielestä vai mistä, mutta kyllä mä olisin olettanut, että se olisi, kun mä olin tuolla Tuurissa, niin se olisi ymmärtänyt, että mä oon Tuurissa, mutta se luuli, että mä oon jossain ihan muualla. Niin mä muuten olin Kalajoella, niin mä sammutin navigaattorin Kalajoella. Niin olisiko se luullut, että mä olen edelleen siellä, vaikka ei tuolla pitäisi muistia olla, mutta en tiedä. Kai Mikaista oli kanavan jäsenmaksut taas noussut, mutta hyväksyn, kun tämä ainoa kanavina on yltymistilanne. Joo, mä nostin niitä vähän sen takia, että ne oli liian alhaiset yksinkertaisesti. Kun Google vie osuuteen, ei niistä jää mitään. Eli nyt siitä tulee vähän sitten semmoista niin sanotusti pensarahaa ja kahvirapaa rahaa, että pystyy vähän ajelemaan enemmän. Eli nyt sillä on enemmän vaikutusta. Se alle 2 euroa, niin siitähän ei jää juuri mitään kyllä. Että se on huono. Mutta mä pistin sen samalle tasolle, kun on tuolla Twitchissä suurin piirtein. Niin. Mutta sekä ei toki ole pakollinen tämä jäsenmaksu. Se on kuka haluaa tukea kanavaa. Timpurit uussaavuttomat käyttää niitä. Timpuri ei ymmärrä tätä asiaa. Nyt sä oot Timpuri ihan pihalla. Mä en käytä sen takia navigaattoria, tekoälyä, että mä en osaisi liikkua. Mä oon ajanut ton
näki välit varmaan monta sataa kertaa, että mä tiedän kyllä mistä mennään, mutta mä teen viihdettä, kun mä ajan autolla, mä teen viihdettä, kun mä keskustelen tekoälyä ja käytän navigaattoria. Sehän on niin kuin showta tuohon automatkaan. Eli se on se ajatus. Eli kyllä mä nyt kai osaan ajaa tuurista Tampereelle ilman navigaattoria. Mä oon ajanut kaikki mahdolliset reititkin varmaan, mitä sieltä pääsee. Myöskin sieltä Ähtärin kautta ja niin edespäin. Eli kaikki 6-6-tietä, kun se oli vanha tie. No joo. Ja sieltä Ruoveden kautta ja sieltä oli myöskin se Oikotien Kuruun, tai en tiedä, onko se Oikotien välitie ja niin edespäin. Eli kyllä nuo tiet on Timpuri ajettu niin monen kertaan, mutta tuo navigaattorin kanssa on kiva keskustella. Tuolla oli kerran, mä ajoin Nurmijärvellä jossain ja mulla oli navigaattori, niin se ohjasi ajamaan suoraan eräs tietä ja se oli päättyvä tie, meni talon pihaan, että on näitäkin ollut. Entisaikaanhan oli kartat autossa, mutta eipä niitä paljon tarvinnut, että kyllä. No jos menee uuteen kaupunkiin ja haluaa säästää, Ai Timpuriset runnari eksyy Posion keskustaan. Kyllä mä sanon, Timpuri, että sinä oot se, joka eksyy, jos ruvetaan autolla ajan Suomessa. Mä oon kyllä, vois sanoa, että tonne, no joo, Lappiin mä oon ajanut vaan, tai Lappiin on mennyt vaan muutaman kerran. Siellä mutta eihän siellä mene kuin 2 tietä. Ja ei Lappikaan voi eksyä, jos ei lähde tunturiin kävelemään, mutta sinne nyt autolla ei kukaan mene. Mutta kyllä mä Timpuri sanoisin kuule, että jos sä tarvit reittiohjeet, niin kysy multa, sanoisin näin. Mutta mä tykkään, katso se video 3 aikaan, ne on hauskoja keskusteluita. Kerppeen sanoi se vaan korvaamaton, kun rekalla haet uutta paikkaa kaupungissa. Se on totta, joo, jos menee kaupungin keskustaan ja. Mullahan on tuossa videolla Kalajoelle, niin toi video ei kerro sitä kaikkea, mä pätkäsin siitä pari pätkää. Niin kysehän on siitä, että mä siis ajotin tuonne Kalajoen keskustaan, mutta mä pyysin menee kirkon kautta ja toi meni ihan sekaisin navigaattori siinä kirkon kohdalla. Se rupesi ohjaamaan mua ihan väärään suuntaan, niin mä leikkasin siitä pätkää ja tein sen uudestaan, katkasin sen. Ja sitten se neuvoi sieltä takakautta tuonne Kalajoelle, mikä oli sinänsä ihan ok. Eli kirkon ohi takakautta Kalajoelle, se oli ihan ok sinänsä. Mutta se, mitä se sähläsi siinä välissä, niin se on eri juttu. Kerpiosta ei nykyliikenteessä lueta enää mitään karttoja eikä kerri. Juu, eikä niitä tarvikaan näistä. Timpuri on ajanut ihan tarpeeksi Suomessa ja ulkoa. Kuule Timpuri, mä sanon sulle, että mä oon peruuttanut autolla enemmän, mitä sä oot ajanut eteenpäin. Että näin se vaan on. Näin se vaan Timpuri on. Mä oon ajanut enemmän autolla takaperin peruttanut, mitä sä oot ajanut eteenpäin. Mutta joo, on niin tullut kyllä, että sanotaan näin, että kyllähän noita reitit on sinänsä, mutta totta kun menee, no esimerkiksi nyt kun olin tuossa Kalajoen hiekkarannalla, mä oon käynyt siellä joskus 80-luvulla, niin tiethän nyt toki on siinä saman tyyliset, mutta se, että mikä siellä on ero, että siinä on tullut taloja ihan pirusti, eli siinä mielessä navigaattori helppo, Vai missä olet ajanut ulkomailla? No Ruotsissa ja Espanjassa. Mutta ei se nyt eroa sillä tavalla millään tavalla Suomesta. Että ei sulle tule mitään yhteisarvoa, jos olet käynyt Haaparannassa kääntymässä autolla. Mutta Timpuri, hei, nyt jos puhutaan ihan asiaa, niin mähän olen työkseni ajanut autoa, mitä sä et ole tehnyt. Eli siinä on iso ero. Eli jos ihminen ajaa vuosikaudet työkseen autoon, niin kyllä kilometrejä kertyy ihan eri tavalla kuin normiajossa. Sen lisäksi mä ajan aika pitkiä matkoja muutenkin ja Suomi on kierretty. Timpuri on ajanut koko Euroopan läpi. No siitä tulee se, no mihin asti menee Euroopassa, niin 3000 kilometriä, ei se ole paljon mitään. Normiajajakin ajaa Suomessa jo 10 000 vuodessa.
Mutta mietipä Tiipuri, kun joka päivä lähdet autolla ajamaan työksesi, niin siinä tulee aika paljon kilometrejä. Mutta siellä on pohjoisessa on kaikki vähän eri tavalla. Mutta kyllä Timpuri totuus on, että mä en ole ammattiautoilija. Ja toi tekoälykin sitä liikaa hoki tuossa, kävi vähän hermoon, mutta muuten mä ajan huvikseni aika paljon. Yleensä mulla on semmoinen taktiikka, kun mä ajan jossain, niin mä en yleensä tykkää mennä pääteitä, että mä kierrän niitä kinttupolkuja. Niitä on tullut aika paljon ajettua, että mulla ei ole suoraviivasta se ajaminen. Monethan ajaa sinne, kun ne menee johonkin paikkaan, niin menee pisteestä A pisteeseen B suorinta reittiin. Mutta mä itse tykkään mennä vähän eri reittejä aina. Niin. Emeli sanoo, että helppo voitto illalla, mutta autolla vaan koko maailmaa ympäri. Kerppenen, sä oot runnareja Norjassakin siellä, mihinkä tehdä Timpuri lähti rakentamaan terassia. En ole Norjassa, en ole ajanut autolla, mä oon ollut kyydissä. Eli en ole Norjassa, en ole ajanut autolla, mutta kyydissä on ollut. Kartan lukijana. 80-luvun navigaattori oli vieressä. Tiipusat Saksasta Unkarin takaisin oli kokemus, mutta eihän siis sinänsä ole mitään, että se on sama missä maassa ajaa, niin se suurin piirtein samat liikennesäännöt, että ainut mikä voisi tuottaa ongelmaa, jos edes Australiasta tai Englannissa olisi vasemmanpuoleinen liikenne, siinä voisi olla ongelmaa. Mutta riippuu tietysti, jos oli ruuhkaa, niin ei mene tai muuta. Huomenta vaan Jehveli. Emeli saa, että Norja on kallis maa. Mutta joo, Tiipuri, kyllä Suomessa ei semmoisia paikkoja. Mä just kerroin just paikkakuntia, missä mä en ole käynyt. Niitä ei paljon kyllä ole. Että kyllä mä oon ajanut aika tiiviisti. Eli pohjoiseen päin pääsee aika mukavasti monta eri tietä ja aina ei lyhin ole paras eikä nopein. Mutta ruoka-lounaspaikatkin on hyvin pongattu matkan varrella kyllä. Itä-Suomikin on tullut kierrettyä sieltä joskus aikoina. Mutta Pohjois-Suomi on kyllä, siellä en ole paljon ajanut, että se on aika vähäistä. Että tuon Haaparannan korkeudelle niin siinä on ajettu, mutta sielläkin jää se Kajaanista ylöspäin, niin sieltä en ole ajanut. Savukoskea, niitä en ole käynyt. Ja no Rovaniemellä toki on käynyt ja ajanut. Ne olen siis mennyt tuosta rantaa pitkin tuonne Muonioon ja Enontekijälle ja sieltä ajanut sitten pois toista kautta Rovaniemelle, mutta se on ainut lenkki, kun mä oon siellä ajanut. Eli en ole kyllä Pohjois-Lapissa, tai Lapissa oikeastaan ajanut ollenkaan, että yksi lenkki just se, onko siellä muuta ajamistakaan, että se lenkki, kun mennään sitä Muonion kautta Enontekijölle ja sieltä sitä toista tietä sitten takaisin Rovaniemelle, niin se on tullut ajettu autolla, mutta ei muuta. Ja siellä ei tullut poikettu oikeastaan missään kuin suorinta reittiä, tai suorinta, mutta nopeinta. Että joo. Mikä on paras ruokapaikka, kun Tampereelta esimerkiksi Oulu? Se riippuu, mitä reittiin menee. Niin se on kyllä siitä kiinni, mitä reittiin menee. Ja mikä osuu sillä tavalla aikatauluun. Niin mutta siinähän, jos lähdetään vaikka Tampereet, niin periaatteessa voisi ajaa Jyväskylän kautta ja Nelostielle. Sitten voisi mennä tuosta Oriveden kautta ja sieltä Ruovesiin. Sitten voisi mennä tuosta Ylöjärvi, Kuru. Ja sitten voisi mennä vielä tuolta Parkanon kautta ja Seinäjokiin. Niin siinä on monta reittiä kyllä. Kyllä. Niin jos Alajärveltä menee vaikka Kaustiselleen kautta, niin siitähän tulee toi Mäntyhovi, mikä on kyllä kohtuullinen joo. Eli Lappajärven ja Kaustisen välistä toi Evijärven Mäntyhovi, niin se on ihan ok, jos sitä reittiä menee. Mutta mä ajoin viimeksi tuon Räyringin kautta Kaustiselle, niin siihen ei osu tuo Evijärvi sille reitille.
Mutta toisaalta sitten jos menee Seinäjoki Kauhava kautta, niin no joo, miten siitä jatkaa, jos menee Kokkolan kautta? Niin, se riippuu kyllä mitä reittiä sitten rupeaa ajamaan. Siinä on paljon vaihtoehtoja matkalla, tulee lisää, kun yhden tien missä on. Mutta kyllä mä sanoisin, että tuossa jos lähdetään ihan niin kuin systemaattisesti miettimään, Teitupa on hyvä tuossa niin ennen Parkanoa tulee toi Teitupa, niin se on hyvä kyllä. Se on hyvä. Ja sitten seuraava paikka on sitten toi Kurikassa, tämä Jalasjärven, onko se nyt Neste nimeltään? Siinä oli kyllä hyvä aamupala, tai ruoka, ei aamupala, vaan ruoka. Eli Jalasjärvellä, niin sen sai 10 jälkeen jo. Jalasjärvellä on myöskin se juustoportti, mutta se mä oon niin kuin hylännyt sen jo. Siellä saa ruoan myöhempään ja se ei ole oikein hyvää ja kallista on. Eli juustoportti me jätän nykyisin aina väliin. Joskus aikoina mä pysähdyisin juustoportilla, mutta nyt jätän väliin ja menen suoraan siihen Jalasjärvelle. Ja siitä jos jatketaan sitten Seinäjoki Kauhana, niin sitten tulee tosiaan tuo Evijärve, Mäntyhuve, sitä kautta menee. Sitten jos menee taas tästä niin kuin, Jalastuuli on se paikka kyllä. Ja sitten jos menee toista reittiä, no se on periaatteessa sama menee, kumpaa reittiä menee, niin sitten on toi Kitusen Kievari. Se on aika suosittu paikka. Sehän käy molemmille reiteille, tulee sitten tuosta Kurun kautta tai sitten tuolta toista kautta, niin siinähän on Kitusen Kievari. Ja sitten no mun mielestä Hirvasken KPC on ihan ok. Mun mielestä siinä oli aika hyvä palvelu viimeis, kun mä kävin, mutta tuon Nelostien varressa yleisesti ottaen niin ruokapaikat on nykypäivänä erit kuin silloin, kun mä enemmän ajoin sitä kautta. On tullut aika paljon ajettua silloin aikoinaan Lahti-Jyväskylä sieltä Nelostietä, mutta se on jäänyt. Mä en oikeastaan ajanut siellä enää aikoina, niin mä en osaa sanoa noita ruokapaikkoja. Se on vähän, että kaikki muuttuu. Niin ja kävinhän mä tuossa Kurikan hotellilla yhden reissun, siinäkin oli ihan hyvä. Ai Vaskikello, mä en ole siinä kyllä vuosiin syönyt. Viimeis mä kävin siinä Vaskikellossa, niin siinä oli lapsiperhe, ne huusi niin paljon, että me lähdettiin pois, ei tullut syötyä siinä. Ja siinähän mehän mentiin sitten siihen APClle syömään, eli tarkoitat sitä Pyhäjärveeksi nyt on vai? Eikö se ole Pyhäjärven kuntaa se Vaskikello? Siinä on se APC, me käytiin siinä syömässä. Eli Vaskikello jäi väliin, kun siellä on niin kuin meteli ja mentiin siihen APClle. No periaatteessa se on tie toisella puolella, ettei siinä mitään. Kallis sai paikkaa ainakin. Mutta tosiaan noin Nelostien paikat on kyllä vähän jäänyt kyllä vuosien varrella. Se ei ole enää sama tie, mitä se oli aikoinaan, näinkin sanon. Mutta onhan noita hyviä lounaspaikkoja vielä, kun sitä ei aina muista. Sitten kun ajaa, niin muistaa, niin tossa oli toi. Ja nythän mä söin tuossa Keskisellä, kun viimeksi mä olin siinä videolla, niin mä olin siinä Vesan Steakhousessa ja se oli kyllä huono. Mutta nyt mä olin tuossa siellä lounaspaikassa siinä Tuurin kyläkaupassa. Se oli ihan hyvä kyllä toi lounas siinä. Siinä mä oon joskus syönyt, mutta sekin aina unohtuu, että siinäkin saa ruokaa. Ei tarvitse siihen nakkarille nyt mennä. Eli nämä on näitä Timpuset APC on kyllä häppöinen ruokas. Niin ei se kyllä yleensä ole, mutta joskus osuu kohille, mutta ei se kyllä. Siis viikonloppuisinkin jotain lihapullia, niin on se vähän niin kuin, ja broileri, aina samat ruuat. Että kyllä se on huonontunut, mutta joskus on ollut APCkin ihan ok. Eli ei se aina ole huonoa, mutta kyllä se pääsääntöisesti on aika huonoa. Mutta joo.
Varoitus Pirkanmaan autoille, sonnilauma karku teillä Pirkanmaalla, just. Juupajoella on sonnit lähtenyt liikenteeseen. Sonnit lähtenyt naisiin Juupajoille. 25 karvaista Haikalan nautaa karkasi Juupajoella. Aika mielenkiintoista kyllä. Toinen ei kannata nyt Juupajoelle mennä marjastamaan. Toki ei nyt ole marja-aikakaan, mutta... Ai niin, nyt mä muistin, mitä piti katsoa. Mä unohdin, kun toi tuli toi. Kyllä nämä on koko ajan pitäisi rekisteröityä uudestaan ja uudestaan laittaa. En mä jaksa. Mä en vaan niin kuin jaksa. Hyväksytkö evästeet ja ootko hyväksymättä ja muuta. Katsotaan paljon tässä on muuten aikaa vielä jäljellä tässä StreamYardissa. Eli rekordin 18 tuntia 51 minuuttia on tehtynä. Eli vielä on tunnin verran aikaa suurin piirtein. Mutta täytyy jättää vielä seuraavalle kerrallekin. Seuraavalle kerrakin tätä StreamYard-aikaa. Toi StreamYard on aika kallis, kun mä katsoin noita hintoja, niin mulla on joskus ollut se 17 € kuukausi. Niin nyt siinä on näköjään 17 € viikkomaksu, niin on se aivan liikaa. Eli sitten tekee vaan tämmöisiä ilmaisilla näitä lähetyksiä. Jos miettii 17 € viikko, niin 3, 4, 68 € kuukausi, se on ihan järjetön raha. Se on enemmän mitä maksaa, mitä YouTubesta saa rahaa, niin toi StreamYard ei ole sen väärti kyllä. Muuten kyllä kiva ohjelma, mutta aivan liian kallis. No tietysti riippuu käytöstä vähän. Mulla on tämmöinen pikkukanava, niin se ehkä vaikuttaa enemmän. Mä muuten tuossa katon samalla kilpailukalenteri, olisiko mulla mitään kiekkokisaa tiedossa. Mikäs päivä nyt on? 21.5. Kansalliset kevätkilpailut Nummelassa. On se vähän pitkä matka. Kevätkisat. Perniössä, sekin on vähän kaukana kyllä. Vantaalla olisi kansalliset Kauko-Rokalan muistokilpailut. On nämä vähän kaukana. Perniö, Vantaa, Kajani, Turku, Mänttä Vilppulassa voisi 13.6. olla. 10 osallistumismaksu. Mites se on muuten? 13.6. Onko se lauantai? Ei, miksi sä nyt noin teit? Hyvä. Kolmastoista kuudetta. On se lauantai-päivä. Siellä olisi kilpailu tuo Mänttä Vilppulassa. On sekin vähän semmoisessa hankalassa paikassa, mutta ei mahdottomassa. Kyllä näyttäytyy vielä Bunteraa, missä käy nöyryyttää itseensä kiekossa. Ei mun mitään odotuksia ole, mutta olisi se kiva käydä. No on kivoja noita kilpailut. Ja muistakaahan sitten, kun kilpailuun mennään, niin mä en lähde voittamaan eikä muuta. Mä oon niin kuin täytelistana siellä, että saadaan enemmän kilpailijoita. Eli mä hyväksyn täysin sen osan, että mä oon listan täytteenä vaan siellä. Emil, sä oot lounasbuffetit, parit yläpeukut. Joo. Mutta kyllä tuossa noin mitä... Ja Timpurin kanssa oltiin siinä samaa mieltä, että se Mäntyhovi on kyllä ihan hyvä paikka, jos se osuu reitille vaan, mutta se ei kyllä aina osu.
Mutta äkkipä tuossa nyt ei tule oikein muuta mieleen. APC:tä ja noitahan siinä on joka tien varressa. Ennen se oli ennen tavalla, oli semmoisia pienempiä paikkoja. Mä muistan joskus, niin aikoinaan tuli siinä Jämsässä käytyä, siinä missä on se hirvi. Hirvi on siinä ravintola edessä ja siinähän on vieläkin ainakin 3 ruokapaikkaa. Siinä hirvihotellissakin saa ruokaa, tai ainakin viimeksi oli vielä jotain ruokaa. Ja sitten siinä Sellillä ja sitten siinä on, mikä se toinen huoltoasema siinä on, olisiko ollut Tepoili. Ja niistä saa kyllä vielä ruokaa, eli siinä on se hirvi muistan vaan pentuna, kun siitä mentiin, niin oli se hirvi jäi mieleen. Ja nyt kun mä oon käynyt kuvan, niin on se aika pienen näköinen nyt verrattuna sen, miten pentuna. Onko se Pete sateessa kutistunut tuo Jämsä hirvi? Pete saa eväsleivät ja termospullo. Tiipus on Talavuuden Harrin grilli, mutta sehän ei ole niin varsinainen lounaspaikka. Grillit on erikseen sitten. Ja kyllä tuo Tuurin grilli on yksi parhaita kyllä. Eli se on kyllä hyvä. Tuurin grilli on kyllä hyvä. Isot annokset ja suhkot edullista ja siihen pääsee aika kivasti. Perkele nälkä tulee, kun ruvetaan rilleistä puhumaan. Ei rilleistä, vaan grilleistä. Mutta joo, Pete, se on vähän silleen, kun ajattelee, kun ajaa pitkän matkan, jos tästäkin niin ajaa tuonne Ouluun vaikka, niin se termospullo ja leipä, niin se ei ole sama asia sitten kuitenkaan. Että tietysti noita levähdyspaikkoja on tuossa matkalla, mutta jos auto syö ja siinä räpeltää, niin tuossahan kun menee tuohon ajaa johonkin ruokapaikkaan, niin siinä tulee käveltyä vähän ja saa jaloteltua samalla. Että se on se ajatus että pientä jalottelua. Ja sitten yleensä kun mä menen tuonne jonnekin paikkaan, niin useimmiten jätän auton aika kauaksi, että kävelee, että saa siinä jaloteltua. Mutta riippuu vähän kelistä ja vähän muustakin, että kuinka kova vessahätä on ja niin edespäin. Nämä on tämmöisiä. Ja kyllä Tampereellakin nämä ruokapaikat on huonontunut. Eli esimerkiksi tuo Raholan nurkka oli pirun hyvä paikka. Siellä oli kyllä ruoka kuumaa ja sitä riitti, mutta se ei ole moneen vuoteen enää ollut. Siihen tuli mikä se nyt oli, tämä Niinan keittiö tuli tilalle, mutta se ei ollut hyvä. Se on niin kuin lopettanut, ei siinä ihmiset käynyt sillä tavalla syömässä. Mutta sitä ennen se Raholan nurkka, niin oli muuten hyvä ruokapaikka. Ja sitten toisaalta siinä Raholassa oli myöskin siinä, niin kun mennään se Raholan keskustaan, niin siinä oli myös ruokapaikka. En muista mikä se oli, mutta se oli myös hyvä. Itse leivottua pullaa ja monennäköistä ruokaa, mutta sehän myytiin sitten ja siihen tuli sitten tuli tämmöinen pizzeria-paikka ja sehän ei ole tarvinnut sitten käydä. Kerran kävin tutustumassa, mutta en ole käynyt. Mutta se lopetti se Raholan nurkka ja sitten se Raholan ruokapaikka lopetti. Ja sitten lopetti tuossa, tai ei se lopettanut, mutta tuolla vahinkovaraston luona Pirkkalassa oli se mikä se nyt oli, se ruokapaikka siinä vahinkovarastoon vastapäätä, niin sekin lopetti, tai vaihtoi omistaja ja ruoan taso putosi heti. Et siinä on hirveä ero, kun omistaja vaihtuu, niin porukka kyllä äänestää jaloillaan. Eli kyllä niitä on vähentynyt ihan helvetissä, kun rupeaa miettimään. Aika monet on mennyt Niinan keittiöksi. Petri H. Niin näin oli mummon kanssa aikana eväslyö terveyspulkuun, jos kuskaamaan joutui ihan jees. Joo. Airamin tervo ja meetvorsti leivät, Pete. Timpuri on 300 metrin Raholan nurkassa talossa. Okei. Pekka sanoo, että onko näissä ruokapaikoissa syynä, että onko ruoka huonoa tai hyvää raaka-aineessa vai kokeissa? Mä sanoisin kyllä, että sekä että. Ja siis esimerkiksi tuossa Raholan nurkassa, niin ne oli niin vanhoja ne pitäjät, että ne lopetti iän takia, niin sitten tulee nuoret ja innokkaat, mutta se ruoan taso putoo heti. Tingitään raaka-aineesta ja tingitään palvelusta ja kaikesta muustakin. Se on selkeä ero kyllä. Ja sama oli sitten tuo toinen paikka, niin
sehän muuttui pizzeriaksi. Ja sitten se siellä, Lokumi oli nimeltään se, joo, Lokumi oli siellä, ei mulla paha dementtiä vielä ole. Lokumi oli siellä vahinkovaraston luona. Niin siellä oli myös hyvä ruoka ja paljon vaihtoehtoa, mutta kyllä se meni aika suppeeksi sitten, kun vaihtui omistajia. Timoset ehdi käymään pari kertaa, hyvä ruoka oli kyllä. Juu, ja kuuma. Se oli kyllä, tuossa Raholassa, niin ruoka oli kyllä aina kuuma. Tai Raholan nurkassa. Mutta sitten kun se meni Niinan keittiöksi, niin sitten se meni tämmöiseksi rehuihin ja tämmöisiä hienoja nimiä. Hei, nyt arvoisat katsojat, Pekka, kuuntele tarkasti. Minä olen sitä mieltä, jos menee syömään jotain lounasta, niin kyllä pitää osata lausua ne ruoan nimet. Eli ei suomalaisen kieli taivu mihin himppas, tämppäs, kanaa tai niin edespäin. Et kyllä ruoalla täytyy olla suomenkielinen nimi ja osaa lausua se. Se on niin tärkein edellytys, kun mä menen syömään. Sen takia toi pizzakin on vaikea, että sitähän tuli pissaksi sanottu aikoina. Mutta nämä on näitä. Katsotaan tuosta nyt vielä tarkistan. Joo. Toi ei näkään päivittynyt toi StreamYard. Voi olla, että limitit loppuu tässä nyt. Limitit loppuu, mutta sitten loppuu. Sitten mä vedän toisella ohjelmalla tuosta. Mä vedän tuolla YouTube-omalla. Timoset kotiruoka parasta, onko yrittäjäkadulla Nokia viesi, missä ostettiin kilohinnalla lounas. Ei mulla työ ainakaan mieleen. Siinä on se Prisma tullut siihen yrittäjäkadulle, niin ei tule mulla ainakaan mieleen. Siinähän oli sen kuntosalin takana, siellä talossa oli myös ruokapaikka, mutta mä en tiedä, onko sitä enää. Eli kyllä se on köyhtynyt sekin alue. Kahvio siinä on vielä se, onko se Katajan kahvio vai mikä se on se kahvio, niin se siinä on vielä, mutta siinähän oli tosiaan semmoisessa pienessä välikössä oli se lounaspaikka, mutta ei sitä, en tiedä onko se enää. En muista kyllä, että siinä olisi kilohintaa siinä ollut. Pekka sanoi, että kyllä merellä siellä ruoka oli aina hyvä ja sitä oli riittävästi. Niin ja merellähän on, Pekka, semmoinen juttu, että siellä ei paljon voi kannoillaan kääntyä, jos ei ruoka mielletään, niin ei siellä paljon pysty kannoilla kääntyä. Kyllä se on syötävä vaan melkein mitä laivamatkalla saa. Pitemmällä laivamatkalla menee, tiskirätitkin menee porsaan leikkeenä. Eli laivalla on se hyvä puoli ruokailussa, että jos aikoo elossa pysyä, niin se on syötävä mitä saa. Eli ainahan se silloin hyvää, jos se maistuu. Eli hyvä kokkihan tekee tiskirätistä porsaan leikkeen. Vähän vaan päälle päällystää sitä. Joo, mä en muista, oliko siinä punnitusjuttu. Jossainhan on ollut, mutta en oliko siinä just. Mutta siinä, kyllä mä ne ruokapaikat siinä tiedän. Olen mä siinä käynyt niin monta kertaa. Eli se heti sen kuntosalin takana, siellä oli yksi ruokapaikka ja sitten oliko se Katajan kahvio vai mikä se on. Niin se oli, no Prismaa sinne tuli, mutta Prisman tilalla oli semmoinen kenttä. Aikaisemmin siinä ei ollut mitään. Ja sitten jos huoltoasemalla siinä sai lounasta ja en tiedä saako enää. Kyllä ne on kaikki mennyt muut. Siinä oli monta lounaspaikkaa siinä Nokian keskustassakin. Mutta tuommoinen iso Prisma, kun siihen tulee, niin sehän vie. Sieltä saa grillistä, grillikylkeä ja lounasta ja niin edespäin. Niin kyllähän se vie ne paikat mennessään. Ja hei, Timpuri. Siurossahan on lounasta vielä siinä Koskenkupeessa. Mutta mun mielestä sekin on vähän aika muuttanut sitä ruokatarjontaa. Joskus aikoinaan se oli ihan niin kuin hemmetin hyvä, mutta viimeis kun mä oon käynyt muutaman kerran, niin se on ollut semmoinen peruslounaspaikka, mutta siinähän on lounas Siuronkosken kupeessa. Joo, sieltäkin on tullut ajettua joku sen kerran ja sieltä myöskin ajettua sinne
sinne Turun tiellekin niitä pikkutöitä, että kyllä nekin on kierretty aika tarkkaan. No Epilässä on tietysti Epilän kahvila, mistä saa lounasta, että se nyt on ihan kohtuullinen. Se on nyt ihan kohtuullinen. Siinä on joskus ollut jopa hyvää toi ruoka. Koskipaari on hyvä paari, joo. Nälkä tästä tulee, kun puhutaan ruoassa. On mulla tuossa kaapissa, mun täytyy ei ihan vielä ole ruokaa, kun mun täytyy käydä tuo ankkaratikka tänään kuvaamassa. Voi vitsi. Kumiankkaratikka, joo. Voi piru. Siinä on elämäntehtävää taas. No ei tässä eläkeläisenä muuta aikaa, kuin tehdä tämmöisiä tyhjänpäiväisiä videoita. Muistakaa yläpeukku tälle tyhjänpäiväiselle videolle. Joo. Tuolla oli myöskin tuolla toisella puolen, Kaukajärven teollisuusalueella oli 2 hyvää ruokapaikkaa, mutta tuossa yksi päivä mä ajoin tulin tuosta Kangasalan suunnasta ja kurvasin sinne teollisuusalueelle, että mä käyn syömässä siinä ruokapaikassa, niin sekin oli lopettanut. Oli vaan niin kuin tyhjä tila. Ei sielläkään ei ollut enää. Se toinen täysi olla, mutta siinä ei ollut sopivaa osunut lounaat kohdilleen. Mutta se toinen paikka siinäkin oli lopettanut. Kyllä ne lounaspaikat on häviävä luonnonvara ja sitten on näitä paikkoja, pizzerioita ja kebappeja joka paikassa. Ja sitten tietysti onhan tuossa, jos mennään tuonne Lialahteen, niin siellä on tämä Lialahti-keskus, niin siellähän on lounaspaikka siellä ylhäällä. Kokkipoika on siirtynyt sinne Santalahdesta ja siellähän saa siis lounaan niin eläkeläiset euron halvemmalla, vai oliko se 10%? En muista, siinä on eläkeläisalennus kuitenkin tuossa Kokkipojassa. Ja kyllä siinkin välillä ne on ruoka ihan kelvollista. Katsotaan Kokkipoika. Lounas. Eläkeläiselle lounas on 12,50, muuten se on 13,50 euron alennus. Ja nythän meillä on torstai. Lihapyöryketä sinappikermakastikkeessa, kermajuustoperunat, kalapyörykät. Kyllä toi on ihan paskaruoka, toi lihapullot lounaspaikoissa. Se on aika monessa. Se on semmoinen täyteruoka, mikä pitäisi jättää kyllä pois. No hernekeittoa siinä on, mutta. Kai siinä on noita pannariikin, on siinä joskus ainakin ollut. Perjantaina olisi porsaanleike, punaviini, mustapippuri, kastike, kalaleike. Joo. Se on vähän niin kuin APC joka paikassa, on lihapullat, niin vähän joka. Sitten täällä on yksi tämmöinen kanssa ruoka, mikä mun mielestä ei ole mitään ruokaa. Makkara stroganoffi. Ihan oikeasti. Eikö se ole ne makkarakastike, mihin pannaan kurkkua? Makkara stroganoffi. Kiinnostaa. Joo, vielä pahempi mun mielestä näissä lounapoikassa on makkarapihvi. Eli pötkö makkarasta leikataan semmoiset palat ja lämmitetään ruuaksi tai paistetaan. Mä en tiedä, paistetaanko niitä edes. Niin toi on kyllä makkarapihvit, jos hinta on 14 euroa, niin huhhuh. Pete sanoo, 2,50 aika kallis, mutta saisi tehtyä 6 litraa jauhelijakeittoa kotona. Mutta Pete, kato, siinä on semmoinen juttu, että jotkut haluaa syödä vähän monipuolisemmin, että ei voi mennä pelkästään jauhelijakeitolla ja meetwursti leivällä ja kahvilla, että
kyllä se omalla tavalla niin ruuassa on kiva, kun siinä on vähän monipuolisuutta. Pete syö jauhelijakeittoa ja sitten niin leivän välissä meetwurstia, niin ei sillä ainakaan Pete naisia hurmaa tuolla ruoalla. Pete pyytää naisen paarista mukaan, että lähde meille syömään kourmettiin. Nainen kysyy, mitä siellä on, niin jauhelijakeittoa. No kerran se voi lähteä, mutta ei se toista kertaa tule. Timpus, että ei ole kallis, yrittäjä ei saa siitä edes puolia. Niin no se on taas eri juttu, mitä yrittäjä saa. Että kyllä yrittäjät saa siitä, kun ne pitää paikkaa ja on siinä työpaikkoja tietysti, mutta se on asiakashan maksaa vaan sen hinnan, mikä hänellä on varaa tai mikä haluaa maksaa. Että ei voi niin ajatella, että sinne menisi yhteiskuntaa pelastamaan. Periaatteessa silloin voi mennä kauppaan ja ostaa sieltä ruokaa, niin siellä saa kauppias rahaa ja työntekijät rahaa. Eli se on näin, Timpuri. Eli kyllä toi hinta on aina se, mikä vaikuttaa. Hinta-laatusuhde, niin kyllä se vaikuttaa, mistä ostaa ja mikä on hyvä ruokapaikka ja niin. Mutta toisaalta siinä on sitten, että mikä osuu kohdalle, jos on kova nälkä, niin siinäkin tulla tietynlaisia ajatuksia. Onko se kokeillut, Pete, muuten jauhelijakeittoon kananauta jauhelihaa? Se on halvempaa ja on muuten aika hyvin sopii kyllä. Se on semmoista täyteläistä. Eli kananauta jauhelihaa. Mun mielestä se on, mä yleensä vastustan tämmöistä, kun sekoitetaan näitä keskenään, mutta kyllä toi on kyllä hyvä tuote. Ainakin toistaiseksi vielä. En tiedä, mitä siinä muutetaan sitten, niin ei ole hyvä, mutta tällä hetkellä on ainakin ollut aika hyvä. Ja mä luulen, että mä tänään pistelen jotain eineksiä tuosta naamaa tälle päivälle. Ai Pete ei syö kanaa, koska kihti. Ai niin, sulla on se. Mutta jos siinä ottaa lääkettä vähän samaan aikaan, eikö se kompensoi siinä? Kyllähän siinä lihassakin on niin aika paljon valkuaista. Voiko kihtipotilas syödä kanaa, sianlihaa tai naudanlihaa? Kyllä voi, mutta kohtuudella. Kaikki liha sisältää puriineja, jotka nostavat virtsahappotasoja. Suositukset lihatuotteille. Kana, yleensä turvallisin vaihtoehto, kunhan et syö nahkaa. Naudan ja sianliha, syö vain pieniä annoksia, noin 100-150 grammaa kerrallaan, ja suosi vähärasvaisia leikkeitä. Älä nyt puhu mistään leikkeistä, kyse on jauhelihasopasta. Jauhelihakeitossa liha on keitettynä turvallisempaa, jos vaihdat keitinveden tai kuorit vaahdon tarkasti pois, sillä osa puriineista liukenee veteen. Joo, Käytä keittoon vähärasvaista naudan tai kanan jauhelihaa ja täytä lautanen pääosin perunalla ja juureksilla. Vältä lihaliemikuutioita, sillä ne ovat kihtipotilaalle lihaa haitallisempia tiivistettyjen puriinien vuoksi. Niin tuossa kuulit, Pete, että jauhelijakeitossa, jos sä keität, niin otat vaahdot pois, niin puriinit lähtee siinä ja et käytetä lihaliemikuutioita, siellä on eniten haitallisia puriinia. Mutta Pete, tässä nyt oli mun mielestä tekoäly aika hyvä ohje, että hyväksytkö nämä ohjeet vai purnaatko vastaan näistä? Tekoälyn kanssa pitää kyllä välillä purnata. Ei ton mukaan se kyllä ehdotti, että kana on aika turvallista tuossa kihdissä. Petesot lihaliemikuution lääkettä myös kihtiin henkilökohtaisesti. Pitäisikö nyt, Pete, tuo taudin diagnostiikka muuttaa, että jos ei olekaan kihti, koska sä teet kaikkea semmoista, mikä pahentaa kihtiä, niin eli lihaliemikuutio ei kannata käyttää. Eli siinä voi käyttää mustapippuria, valkopippuria,
suolaa ja sokeria, sillä saa ihan hyvää soppaa kyllä. Sitten turauttaa vähän voita mukaan. Vetellä on kyllä outo kihti, jos sä pystyt kaljaa juomaan eikä haittaa, se parantaa jopa. Ja sitten jos lihaluomikuutiota pystyt käyttämään, että sekin auttaa, se on lääkitystä, niin on vähän outo kihti kyllä. Ja sitten kananliha, että voi syödä muita lihoja kyllä, niin periaatteessa kananliha on noista paras. Erittäin hyvät kasvisliemikuutio. Katsotaan, mitä tämä sanoo. Jos lihaliemikuutio on haitaksi kihtipotilaalle, niin miten kasvisliemikuutio? Kasvisliemikuutio on parempi vaihtoehto, sillä se ei sisällä eläinperäisiä puriineja, jotka nostavat virtsahappotasoja. Tarkista kuitenkin tuoteselosteesta, ettei kuutiossa ole runsaasti hiivauutetta, sillä se voi olla haitallista kihtipotilaalle. Niin hiivauuteo. Pete ei syö mereneläviä, siipikarjaa ja sieniä, mutta syö lihaliemikuutio ja juo olutta. Voiko olla mahdollista, että joku kihtipotilas syö lihaliemikuutioita ja juo olutta ja väittää, että se auttaa kihtiin? On mahdollista, että joku väittää niin, mutta se on lääketieteellisesti väärin. Sekä lihaliemi että olut sisältävät runsaasti puriineja, jotka nostavat virtsahappotasoja ja nimenomaan pahentavat kihtiä, Pentti. Näin. Sanois Petrille jotain. Petri on täysin eri mieltä. En löytänyt En pyytänyt hakemaan yhteistyössä Petriin, vaan katso Petri nimiselle, joka tässä keskustelee. Ymmärrän tilanteen. Tässä on suora ja hieman kärjekäs viesti Petrille. Kuule Petri, tuo lääkitys on kuin yrittäisi sammuttaa tulipaloa bensiinillä. Vaikka se saattaa hetkellisesti tuntua hyvältä idealta, ehkä oluen turruttavan vaikutuksen takia, totuus on karu. Lihaliemi on tiivistettyä puriinia. Olut on pahinta mahdollista juomaa kihdille, sillä se sisältää sekä guanosiaania, puriini, että alkoholia, joka estää virtsahapon poistumista. Jos jatkat tuota linjaa, varpaasi ei tule kiittämään sinua. Kannattaisiko kuitenkin vaihtaa ne lihaliemikuutiot veteen ja kirsikoihin ennen kuin seuraava kohtaus iskee? Veteen ja kirsikoihin. Joo, tekoälyllä mennään, Seppo. Tässä nyt jatkuvasti, että ei tästä luovuta tästä hyväksi havaitusta konstista. Ja tänään 3 aikaan tulee ajeluvideo tuurista Vaskivedelle, missä on aika mielenkiintoista keskustelua tekoälyn kanssa. Tekoäly oli ihan pihalla suunnasta ja vähän muustakin, mutta mielenkiintoista keskustelua. Eli hyvä viihdettä on toi tekoäly matkalla. Pete, sä oot enää minä pelkkää lihaliemikuutiota syö, mutta keiton sekaan sellaisen keittoon niin laita. Mutta toihan oli hyvä vinkki, Pete, että kun toi tekoäly sanoo, että ottaa vaahdot pois, niin se omalla tavallaan tuo puritaani, niin tulee vaan, se vähentää kyllä sitä puritaaniosuutta, että vaahto pois keitosta. Joo, mä otan yleensä vaahdon sen takiakin pois, koska se menee muuten hellalle, jos kiehuttaa. Joo, tuossa tosiaan. Joo, Pete, vaahdot otat pois, niin toi on se varmaan, mikä on ihan hyvä tuossa keitossa, että se vähentää sitä puriinin määrää. Mutta joo, kyllä toi tekoäly on vielä semmoinen, että no Pete sanoi, että se on tässäkin väärässä, en sitä epäile, mutta tuolla kun ajeltiin tuolla matkalla, niin toi tekoäly, niin kyllä se sekoili noissa reiteissä aika pahasti tuossa yksi päivä. Ja mä luulen, että se jotenkin, kun mä ajoin viimeksi Kalajoella, sammutin siellä ton laitteen, niin jollain tavalla se luuli, että mä oon edelleen jossain Kalajoella ja se ei millään niin suostunut niin reittiä päivittää. Eli siinä oli kyllä pieni asia, mutta omalla tavallaan siinäkin on vähän mun vikaa, koska mä lähdin tuossa Tuurin kyläkaupalta, mä saman tien pistin navigaattorin päälle.
Eli se saattoi luulla ollensa Kalajoella toi navigaattori. Sen takia ne ohjeet oli vähän oudot. Mutta sitten tuossa myöhemmin, niin kun mä menin, niin se edelleen antoi vääriä ohjeita. Se oli kyllä, se oli kyllä sekaisin. Vete sanoi, että jokainen meistä on yksilö. On tietysti, mutta jotkut yleissäännöthän kuitenkin pätee. Eli jos 10 metristä hyppää asfaltille, niin vaikka ollaan yksilöitä, niin kyllä se ei kenellekään hyvää tee, sanoisin näin. Kaikille tuosta ei käy niin huonosti kuin toiselle käy, mutta kuitenkin ei se hyvää tee sekään. Mutta kyllähän tuossa Kihdissä niin on ruokavaliolla merkitys, mitä syö ja mitä juomat. Se nyt on varmaan aika selvä. Eli merenelämissä se valkuaisen määrähän siinä varmaan on se oleellinen juttu. En osaa sanoa, ei joo. Mä mietin, tässä on nyt puhuttu ruoasta vaan. Seppo muuten, huomasitko, täällä ei puhuttu alkoholista ollenkaan. Ja se johtuu silloin varmaan, että mä oon viimeisen huikan ottanut viime pääsiäisenä. Siinä on minun viimeinen huikka alkoholia. Et siihen loppui minun alkoholi litkiminen. Vaikka mä tänä vuonna pahemmin ottanut, muutama kerran ottanut alkoholia, mutta jotenkin musta tuntuu, että ei mun tarvitse ottaa niitä muutamiakaan kertoja. Eli nyt ei ole sillä tavalla, Seppo, se alkoholi ykkösasia. Valitettavasti pyydän anteeksi sitä. Petesan Tari vetelee lohta jatkuvasti ja minä sain viimeksi lohesta 53 vuorokauden kihtikohtaus. Aika mielenkiintoista kyllä. Ari on oma lukunsa, joo. Ei toi nyt näytä oikein. No nyt on tuolla vähän aurinkoisempaa, niin saadaan kylpyankka ratikka kuvattua. Toivottavasti se on liikkeellä tänään. Se helpottaisi vähän sitä kuvaamista, jos se olisi liikenteessä tänään. Mutta se riippuu millä reitillä se tietysti on. Nehän vaihtelee noita reittejä aina välillä. Maa kurisee muuten. Sehän on ruoan puutetta. Mutta joo, ei kai tästä tämän kummallisempaa. Mä rupean miettimään, että mitä mä söisin tässä ja lähden tuonne liikenteeseen. Mukavaa päivänjatkoa kaikille ja muistakaa yläpeukuttaa lähetys. Se on osoitus siitä, että näitä on hyvä tehdä näitä aamulähetyksiä. Se aina kertoo, että yläpeukut kertoo, että katsojat tykkää, niin pyritään sitten aina näitä pitämään silloin tällöin. Mutta joo, mukavaa päivänjatkoa ja tästä se torstai. Ja illalla tai iltapäivällä 17 jälkeen, niin katsomme, miten tiukilla Suomi on vastustajan kanssa. Itse epäilen tasapeliä, mutta tarkkailemme Tinalle.